on kyllä se mekänyt varkaat. Minä otin köyden. Tarvitsin sitä, koska... Jölli on alkanut harrastaa vuoristokiipeilyä. Valavista tuli. Se pääskävi nopeasti. Hyvä niin, sillä meillä alkaa olla jo kiire. Sä jatkat nyt ralliohjaajana ja oot myös käsikirjoittanut tämän uusimman spektakkelin. Niin mitkä oli sellaisia isoimpia teemoja, mitä sä halusit tässä käsikirjoituksessa ja elokuvassa tuoda pintaan? No, tämähän on tavallaan, vaikka tämä on itsenäinen elokuva, niin tämä on toki samalla jatkoa Röllille ja Kultaiselle avaimelle, jonka mä myös käsikirjoitin ja ohjasin. Ja siinä Juurakko ja Röllityttö molemmat pohdiskelivat, että mistähän tämä kaikki on saanut alkunsa, mistä me ollaan tultu. Ja siinä keskityttiin, juoni oli erilainen, mutta kuitenkin aika vahvasti läsnä oli sellainen juurettomuus molemmilla. Sekä Rölli että Juurakko ovat pudonneet taivalta pienessä nyytissä tietoisina siitä, että he eivät välttämättä pudonneet ihan oikeaan paikkaan. Ja vaikka juonitasolla leffa silloin kloussattiin, se Rölli ja Kultainen avain, niin tämä temaattisella tasolla, tämä, että mistä me olemme tulleet, mikä on elämän suuri arvoitus, se jäi kuitenkin vaivaamaan varsinkin Juurakko-tyttöä. Ja siitä lähtee liikkeelle tämä Rölli ja kaikkien aikojen salaisuus. Juurakko on asettunut Röllikylään ja kokee sen kodikseen, mutta silti häntä painaa mieltä, kun ei oikein tiedä, että missä ne juuret on. Ja hän miettii ihan niitä samoja asioita, mitä me kaikki ihan oikeasti jossain vaiheessa elämäämme ainakin pohditaan, että mistä tämä kaikki on syntynyt, mitä on sitten, mitä oli silloin, kun ei vielä ollut mitään, mihin avaruus loppuu, jos se loppuu tyhjyyteen, niin mitä on sen tyhjyyden jälkeen, että elämän peruskysymyksiä. Ehkä siinä on semmoinen, että on semmoisia saavuttamattomia unelmia, joita lähdetään, meillä kaikilla on joku unelma. No kyllähän unelmaa kohti saa pyrkiä ja ehkä pitääkin pyrkiä, mutta osa niistä unelmista kuitenkin jää semmoiseksi saavuttamattomaksi. Ja sekin pitää hyväksyä. Sitten tulee jotain muita unelmia. Niin ehkä tässä voisi olla semmoinen teema siellä takana. Katso, vesi on eri väristä kuin ennen kallioita. Ja katsopas tuonne. Tuon täytyy olla kaikkien aikojen alku. Nyt meidän täytyy vain purjehtia suoraan horisonttiin. Emme saa poiketa reitiltä kertaakaan. No, mihin tästä voisi poiketa? Näin kuin itsekin olen vanhojen röllien parissa kasvanut, niin tietysti itse huomaa sen, että skaala on suurentunut tosi paljon ja tietysti tämän koko jutun mittakaava. Niin miten sä niin kuin itse hahmon luojana koet, että miten hahmo on kehittynyt kautta muuttunut vuosien varrella? Ne käsikirjoitukset aina vie sitä hahmoa ja hahmo pitää niin kuin saada sopimaan siihen käsikirjoituksen tematiikkaan. Et onhan sillä sitten samoin tämä, että särmät on pyöristynyt tietysti minun oman ikääntymisen ja tuon Röllihahmon ikääntymisen myötä. Mutta siinä se tietty semmoinen änkyrä fiilis pitää säilyttää. Se on semmoinen vastarannan kiiski ja uhmaikäinen pikkupoika ja kärryttyinen vanha ukko. Ja siinä on kaikki nämä piirit, niin ne pitää kyllä säilyttää. Mutta riippuen käsikirjoituksesta, niin joudutaan joskus vähän pehmentelemään niitä. Kyllä. Mitä juttuja oli uusia, kokonaan uusia, niin kuin verrattuna näihin aiempiin? No tietysti tämä digitaalinen työkalu tuo niin kuin lisää siihen juttuun. Kaiken näköistä visuaalisuutta ja tämmöistä. Mutta kuten sanottu, niin se on vaan semmoinen työkalu, jolla viedään juttua eteenpäin. Että kun joskus käännettiin kammesta sitä kameraa, niin nyt on tullut meille tämä digitaalisuus. Se on ihan hyvä. Tarina on kuitenkin aina se pääasia siitä lähdetään. Sitten tietysti toi oli nyt uutta toi, että tuolla Espanjassa päästiin kuvaamaan. Että se toi siihen omaa sadun lumoa. Valo on erilainen. Löytyy vähän aavikkopuolta sieltä ja ennen kaikkea kameli.
jo käsikirjoitusta tehdessä tulehan siinä pohdittu, että hei, ihan oikeasti, me voitaisiin saada aikaiseksi tämä dinosaurushahmo tai sinne, tai kenties jollakin oikean ja animoidun yhdistelemisellä voitaisiin saada puhuva kameli aikaiseksi. Et totta kai niin kun tekniikkahan aina tuo mukanaan sellaisia mahdollisuuksia, mutta varmuudella niin kun tekniikka edellä ei ole menty missään vaiheessa. Mä sanon tästä sen vuoksi, koska aika moni on kysynyt multakin, että nyt kun on tullut tämä digitekniikka, niin kaikki on mahdollista. Varmaan niin kuin vaikuttaa aika paljon siihen niin kuin kerrontaan, että pohditaan, että hei, tämmöisiä ja tämmöisiä hahmoja. Ei se niin päin mene, ainakaan mun kohdalla. Että kyllä tarina tarinana, mutta kyllä se niin kuin siitä storista lähtee. En minä tiedä, mutta niin Siilisuhonen sanoi. Jos selviätte kelluvien kallioiden läpi, niin olette jo loppusuoralla kaikkien aikojen alla. Kunhan vain ette poikkea reitiltä. Tapahtuipa mitä tahansa, teidän täytyy jatkaa suoraan kohti taivaan rantaa. Siili Suhonen siis tiesi enemmän kuin halusi kertoa. Hän halusi vain suojella meitä. Hänen mielestään olisi ollut parasta, jos olisimme kääntyneet takaisin. Kerro vielä kuvauksista sen verran, nyt kun oli Espanjassa ja näin edespäin. Mä luin jostain, että siinä asussa tuli aika kuuma. Minkälaisia muuta oli kokemuksia? No joo, se on totta, että kyllä siellä kun on kuitenkin päälle 30 rupeaa olemaan hellettä ja sitten kun vedetään kaikki ne karvat, tekohampaat, toppaukset, kaikki ne päälle, niin se on aika rankkaa ja se oli sillä välillä aika jännäkin, että siellä kulki kaveri koko ajan päivän varjo pään päällä piti, että ei se minun takia pitänyt, vaan että ei maski rupea valumaan. Ja vesipulloja aina jostain työnnettiin, että siellä piti tankata koko ajan. Ja mä oon sitä sanonutkin, että kyllä se aina kun varsinkin tuommoinen pitempi kuvausjakso, niin ne on fyysisesti rankkoja, mutta ne on myös psyykkisesti voi olla aika rankkoja. Niin sen jälkeen, kun se viimein pääset näistä kaikista karvoista ja näistä eroon, niin tulee semmoinen, että ei koskaan. Mutta sitten tulee se palautumisvaihe ja nyt voisi taas mennä. Me kuvattiin Espanjassa tuo aavikko-osuus. Sitä aavikkoahan on sitäkin kyllä niin kuin keinotekoisesti jatkettu, että noin iso aavikkoa me ei sieltä löydetty, mutta löydettiin kuitenkin riittävästi hiekkaa. Ja kameli. Sitten kun mä olin sen storin kirjoittanut niin, että siinä on ihan oleellista, että veden väri vaihtuu siniseksi niin kuin arkisemmalta, vähän niin kuin suomalaiskansallisesta merestä siniseksi mereksi, eksoottisemmaksi paikaksi. Haluttiin tietynlainen luoto, niin me käytiin erilaisia maavaihtoehtoja läpi. Siinä oli Kroatia, Kreikka ja Espanja. Oli Marokkokin oli yksi vaihtoehto. Ja ihan niin kuin storillisista syistä mentiin sinne kuvaamaan ja löydettiin sieltä myös sit sopiva sellainen luoto. Ja kyllähän se tietysti valokin on erilaista. Et sitä valo-olosuhdetta ei oikeastaan mitenkään niin kuin valasemmalla olisi saatu täällä Suomen olosuhteissa aikaiseksi. Kenenkäs harhanäkyjä nuo ovat? Hei, älkää menkö! Kuinka täällä voi olla lapsia? Kukahan? Kertokaa, oletteko te Totto vai Tarua? Keitä te olette? Miten sitten digihahmojen kanssa näytteleminen? Vähän sitä sivusit jo tuossa aiemmin, mutta se on varmasti tosi erilaista ja vaatii opettelua. Se on mua kiehtonut oikeastaan vuosikaudet, että mitenkä se homma käy. Ja nyt sain sillä aika lailla perehtyä siihen. Se on mielenkiintoista näytellä semmoisen henkilön tai olennon kanssa, jota ei ole oikeasti olemassakaan. Ja se ei ole ainoastaan se, että saat kohdistettua jonkun katseen suunnan oikein. Siihen on kaikkia keinoja, mutta ennen kaikkea se on tärkeää, että saisi sen tunnetilan oikeaksi, että jos pitää pelätä jotain, että se ei pelkää liikaa eikä liian vähän,
Ja se on jännä hakea sitä. Ja se jotenkin stimuloi omaa mielikuvitusta. Varmasti se on ehkä hämmentävää, että lopputulos on ihan erilainen kuin se näytti kuvauksissa. Joo. Ja siitä juuri tulee niin kuin se, mistä tuossa alussa sanoin, että kun näkee vain sen, mitä on kuva ulkopuolella. Mm. Että se on jotenkin niin käsittämätön, että vau, wow, tuolta kun se nyt näyttääkin sitten. Ja totta kai näyttelijät oli tilanteissa, että oli vaikka tämmöinen pelkkä niin kuin studio-olosuhde ja sinne sitten piti kuvitella jokin otus, jota oikeasti ei vielä ollut olemassa. Se vaatii tarkkaa kuvasuunnittelua ja erittäin tarkkaa ikään kuin näyttelijäilmaisun tarkkuutta, joka tulee myös toki ohjauksen kautta, että miten näyttelijöiden pitää reagoida, mitä se hahmo, digitoitu hahmo tulee sanomaan, miten teidän tulee siihen reagoida, miten ne kokee tämän ja tämän asian. Ihan fyysisesti, konkreettisella tasolla me tehtiin sillä tavalla, että useimmiten mä itse pidin jotain pitkää tikkua, jossa oli joku pikkuinen vihreä pallo siellä tikun päässä ja se oli sitten se huomiopiste, että hei nyt se siili menee tässä ja mä puhuin sitten siilin repliikit itse, esimerkiksi siilin repliikit tai kamelin, nämä puhuin ne itse ja tehtiin näyttelijöiden kanssa sille yhteistyötä. Et loppujen lopuksi se ehkä kuulostaa vähän vaativammalta kuin mitä se on itse se tekeminen. Et se ennakkosuunnittelu tietysti täytyy olla tarkkaa ja meillä on ollut tässä aika iso pataljoona animaattoreita ja sitten animaatiotaiteilijoita, jotka on luonut itse nämä hahmot ja saanut ne elämään. Ja tietenkin sitten tavallaan tämän animaatiopuolen kanssa piti käydä läpi, että mitä haetaan. Mutta sitten taas tällainen niinku ohjaajan näkökulmasta, mä käsittelin niitä digitoituja hahmoja ihan samalla tavalla kuin ikään kuin oleviakin hahmoja. Tai että mä en voi antaa niinku digitoidulle hahmolle ohjetta, että hei näyttele näin, mä annan sen niinku animaattorille silloin. Mutta se suhde hahmoihin on lähtökohtaisesti kuitenkin semmoinen tavoitteellinen suhde on ihan sama. Tarinaa siinä kerrotaan. Mikä on sellainen tiivistelmä, millä sä ikään kuin kauppaisit tämän elokuvan epävarmalle katsojalle? Tämä on kaiken ikäisille sopiva, hauska, sopivan jännittävä, taatusti koskettava seikkailu suurten arvoitusten ääreen. Klassisen seikkailukerronnan keinoin. Kertomus ystävyyden voimasta. Ystävykset ajautuvat upeiden maisemien ja erilaisten juonenkäänteiden kautta kohti kaukaista päämääräänsä. Mun mielestä siinä on sellaiset niin kuin perinteisen suuren satuelokuvan ja seikkailuelokuvan ainekset. Kyllä se kannattaa mennä katsomaan. Itse pidin siitä juuri tästä, että siinä on suuren sadun tuntu. Se on niin kuin oikein semmoinen suuri satu. Että siinä on niin kuin isoja teemoja ja se on jännitystä sillä sopivassa suhteessa ja tämmöistä eksotiikkaa, etelän eksotiikkaa. Kaikkien aikojen alku. Voihan vietävä! Mitä sinä puhut? Minkä sinä näit? En ole aivan varma, mikä se oli! Meidän täytyy valmistautua matkaan. Huomenna me lähdemme kohti kaikkien aikojen alkua. Kautta likaisten varpaitteni! Mihin seikkailuun minä taas olen lähtenyt?